No niin, tervehdys katsojat siellä ruudun toisella puolella. Nyt te saatatte ihmetellä siellä kotikatsomoissanne, että mikäs tämä tämmönen video on ja mikäs tämmönen PlayStation 2 aloitus ruutu oikein onkaan tässä. Kyllä siis nyt on tämmönen taas semi jäätävä meininki, koska kello on varttia vaille 3 aamulla. Ja mä rupesin vaan tässä ajattelemaan, että nyt olisi parhain hetki tehdä tämä video. Nimittäin tässä on sattunut kaikenlaista mahtavaa. Esimerkiksi se, että mulla on nyt jotain 430 subaa ja about. Jotain niinku 427, on kumminkin 430, noin about. Ja se on oikeesti mulle tosi suuri luku. Et mä oon oikeesti tosi ihmeessäni, että niin paljon subaajia on. Mut kuitenkin asiaan, mä oon saanut ensimmäisen lahjoitukseni, ja tää on itseasiassa aika siistiä. En mene nyt sanomaan, että kuka se on, mutta hän tietää kyllä itse, kuka hän on. Ja sain häneltä vähän muutakin, siis pelejä, mutta silti, tää lahjoituksen niin kun ehto oli se, että mun pitää tehdä siitä jokin video, joten pidemmittä puheitta, mä saan taas puhua tänään, anteeksi. Mitä mä anteeksi pyytän? Tää on vittu mun video. My video, my rules, bitch! Okei. PlayStation. Colonel. Mitä vittu? Tää äänenlaatu on varmaan aika paska, koska mä palasin takas tähän mun Wenhan Naruriin. Joo. Ja kyllä, kyseessä on Harry Potter appeli PlayStation 1. Ja tää ei jämpä. Sä tein noin kiitti lahjoituksesta, mä jämpäs heti. Which should we do? Should we select the game as English? Or valitse... Kyllä me ollaan niin suomalaisia, että otetaan suomeksi, koska tää on niin vitu hauska. Mutta että oma volyymi vähän... Tarkistetaan muistikorttia! Harri! Hitto, toi tuli liian aikasi. En mä tiedä, että sun jotain vanhin vittu hajottavaa kuin toi... ...auto. Sitten niinku, et ne ei keksinyt mitään parempaa. Sitten toki mä tiedän, että se liittyy Harry Potteriin. Sitten tylypahka eeppisesti tuolla taustalla ja salamoita iskee taivaalta ja... Sitten vittu auto. Ei, sori, mä en pysty ottaa tätä vakavasti. Hitto, aloitusruutu, mä repeun nyt. Mä oon aiemmin kyllä pelannut tätä peliä, like Harry Potter and the Chamber of Salaisuuksien. Mä oon tämän sun päällä. No. Vittu, osan taas. Siis mä oon pelannut tätä PlayStation 2 versiota, joka oli aivan loistava. Et mä en tiedä, miksi se on sit, okei, selvä. Et tosiaankin siis mä oon pelannut tätä aiemmin, mutta PlayStation 2 ja se oli aivan loistava. Muistikortilla! Ei ole Harry Potter ja salaisuuksien kammiotallennuksia. Luodaanko sellainen? Kyllä. Luodaan Harry Potter ja salaisuuksien kammiotallennuspaikkaa. Älä poista muistikorttia! Tyhjä. No mitä vittu, tässä on jotain analogistikin. Oi, mitä vittu. Hyvä. No, koska me ollaan... Koska mä oon tänne saatana hipster, niin mä otan tuon keskimmäisen. Oi, tässä on hieno grafiikat. Ladata. Mitä vittu. Harry Potterin ensimmäinen vuosi tylypahkan noitien ja velhojen koulussa oli todisesti tapahtumarikas. Sly, mitä sä siellä teet? Yhdessä ystäviensä Ron Weasleyn ja Hermione Grangerin kanssa Harry onnistui kukkistamaan Lordi Voldemortin,
kaikkien aikojen voimakkaimman pimeyden velhon. Mutta kesäloman ajaksi Harryn piti palata Likusteritie 4:ään. Siellä hänet suljettiin usein lukkojen taakse, ja vaikka hän olikin velho, hän ei voinut paeta taikuuden avulla. Mutta hän sai piiskaa. Taikavoimien käyttö kun oli kiellettyä koulun ulkopuolella. Sitten pöllö vaan tuolit. Sori Harry, en voi auttaa sua. Eräänä iltana, kun kesäloma jo lähestyi loppuaan, Harry sai odottamattoman vieraan, kotitonttu Dobby. Mitä vittu? Dobby varoitti Harrya palaamasta Tylypahkaan. Harry Potter ei saa mennä enää Tylypahkaan. Jos Harry Potter menee takaisin Tylypahkaan, hän voi vaikka kuolla. On puluttu juoni, Harry Potter, juoni, joka aiheuttaa kamaluuksia. Mitä vittu? Sitten Dobby katosi. Sitten Dobby vaan katosi. Saapui veljeensä Fredin ja Georgein kanssa lentävällä Fort Anglialla. Ja pelasti Harryn tämän ankeasta tyrmästä. Miksi se on hilpeä tyrmä? Harry kertoi heille Dobbyn varoituksesta. Tosi kumma. Dobby oli varmaan jonkun mielestä Dobby. Hyvä vitsi. Keksitkö ketään, joka kantaisi sinulle kaunaa? Draco Malfoy. Lopulta matka päättyi. Ja he laskeutuivat Ronin kotitalon kotikolon pihalle. Kotka on laskeutunut! Joo. Ronin äiti, Molly Weasley, marssi pihan poikki ja pysähtyi heidän eteensä. Hän ei näyttänyt lainkaan iloiselta. Kadota nyt tuolla lailla. Sängyt tyhjinä, ei edes viestiä ja autokin poissa. Olin niin huolissani. Karmeliitto, mitä vittu? Oli jatkunut tuntikausia. Vasta kun rouva Weasley oli huutanut äänensä käheäksi, hän kääntyi Harryn puoleen. Oikein mukava nähdä sinua, Harry Kulta. Ronald Weasley, enkös minä pyytänyt sinua hiljentämään sen metelevän pahan hengen? Se pudottelee vieläkin potkia ullakolattialle. Tulen kohta hulluksi. Tule, Harry! Mennään! Ja niin he teki. Harry! Tule, Harry! Mennään! Harry! Vittu! Ei! Tonni on se mieltäväs vienestystä. Hieno talo, Hermanni. Tule, Harry! Mennään! Kotikolo. Tässä on hyvät grafiikat. The, oh yeah. Tässä on täsmälleen sama musiikki kuin siinä PlayStation 2-versiossa. Joo, mä tajusin jo! Hei Harry, tervetuloa kotiini, vaikka eihän se kummoinen ole. Minusta se on hieno. Kiitos Harry, me sanomme sitä kotikoloksi. Ole nyt, Harry. Jos pahenki on taas lukinut tullakoon oven, meidän täytyy mennä sisään jostain muualta. Moi ei, minun keppini. Se savua mystisesti. Isä on näköjään vienyt laatikoita pihalle. Hiivetään niiden avulla katolle ja sieltä ullakon ikkunalle. Olet ollut Dursleillä niin kauan, että sinun on hyvä harjoitella kumoitusloitsua laatikoihin. Heitä loitsu painamalla ristinäppäintä. Mitä vittu? Se puhutaan mulle tuolta kilometrin päästä. Mitä hittää? Mä oon kauhean HC-pelaaja, mä lähden vittuun täältä. Oi, mitä? Mä pystyn taikomaan. Pystytkö sä hyppii? Mitä vittua? Okei. Okay. Näissä on semi-jätät grafiikat. Joo. Ja Harry kävelee tuotti. I'm the boss. Oh yeah. Kokeile kumoitusloitsua näihin laatikoihin. Loitsut tehdään painamalla ristinäppäin. Ja tässä murretaan jo heti niinku toi niinku mikä neljäs vallin paskana. Ja tältä tässä on kauhean tämmönen niinku tasohyppely meininki. Oliko se niin, että vittu. Joo, elikkä siis mitä? Häh? Oliko ne näinkö mä oikein, kun tässä oli et siinä oli vaan puhuu niinku tässä, että kun mä hyppäsin tosta. Joo. Ja tässä on semi-jäätävä kamera. Okei, no niin, näistä se ohjataankin. Mitä okei. Ja se jää jumiin tonne vaatikoihin. Okei. Mut siis. Oh yeah. Ja liikkuu muuten aika helvetin pitkä. Hyvä Harry, nyt vielä toinen! Turpas kiin. Ronald Weasley, enkös minä pyytänyt sinua hiljentämään sen merkelevän pahan hengen? Se pudottelee... Et mä rakastaa tota, et noi on kaikki... Tulen kohta hulluksi. Et noin kaikki on niinku sinisää noi. Oho,
Äiti ei varmaan ole kovin iloinen. Häntä on syytä vältellä. Kiivetään nyt katolle ja hypätään sisään ullakon ikkunasta. Tee minun perässäni, Harry. Voit kiivetä laatikon päälle kävelemällä sitä kohti ja painamalla suuntaohjelta ylöspäin. Katso nyt! Minäkin ähkin tässä. Ai perkele! Nyt on sinun vuorosi, Harry. Kiipeä pienen laatikon päälle painamalla eteenpäin ja juokse sitten aukkoa kohti, jolloin hyppäät automaattisesti. Kiipeä pienen laatikon päälle! Lukossa. No se on hyvä, että se ilmoitetaan, koska tää lukko ei ollut tarpeeksi paljon ilmoittamaan, että se oikeesti on vittu lukos. Kiipeä laatikon päälle! Oi vittu, tässä on ihan kauheat kontrollit. Jos on kuva, että tuossa Silent Hillistä Resident Evilissä on huono kontrolli, niin pelatkaa vittu tätä. Herran, kuin pieni noi pojat on. Joo, ja tos tolle. Joo. Se kun pikku Jonne sit unohtaa tallentaa, niin... Taas ladataan. Noniin, meidän täytyy saada se paha Heikki hiljaiseksi. Se paukuttaa ja tiputtelee putkia, ja äiti on ihan hermona. Voi! Liikuta arkoa suuntaohjaimen avulla. Yritän napata 60 putkia ennen kuin ne tippuvat lattialle ja pitävät hirveän metin. 60! Noniin, ruvetaan hommiin! Mitä vittu? Olin just sanomassa, että taas entä... semi-uskottavampi kuin se perhana... Tuossa PlayStation 2-versiossa tässä on semmonen ihme... Tässä kohtaa tulee semmonen ihme tutorial-tappelu elävää pesukonetta vastaan. Mä ajattelin, että voi, että jos pääsee tappelemaan jotain tollasta vastaan, niin on se siisti, mutta mitä vitu putkia? Herranjumala, no että sitä pääsit salamilta. Siis salamimakkaralta. Herranjumala. Oikeesti tulee täältä peikot. Täältä mun isältä itseasiassa. Ojaa! Niin! Mitä vittua te mykästätte siellä yläkerrassa kahdesta? Eihän täys mene lähellekään tää ajasta, vittu saatana. Herranjumala, nyt mun pitäis lopettaa tätä kiroileminen. Ja sit sen vaan yhtäkkiä soitti, okei mä luovutan. Homma, Harry. Nyt paha henki on hiljaa vähän aikaa. Harry! Kun autoit sen kanssa. Ihanan hiljaista. Nyt teidän poikkeen pitäisi kitkeä menneekäisen puutarhasta. Etsikää Arthur. Hän on vajalla tonkimassa ei-taikarojujaan. Hienot musat muuten. Harry! Seuraa perässäni, Harry! No niin, mennään etsimään isä! Aja, noin nyt se auki, jaa. Näin isäni viimeksi kappaamassa dalmatialaisia Mr. Housein kanssa! Ui! Tää ku ultimate-lataus. Huoitus. Mik toi tuli tunten? Matka jatkuu. Oho, ei tullu mitään latausruutua. Okei. Okay. Isä jättää romujaan joka paikkaan ja heiti valittaa siitä aina. Hajota nämä tynnyrit täysiteloisella kumoitusloitsulla, että pääsemme portista! Herran jumala! Se sätti, isä jättää tänne rojujansa, joten tuhotaan ne! Mä katsoin, että mitä... Tuliks sieltä banaani? Toi banaani terttu. Harry! Siinä on oksennuksen makuista joka mauraa, että... Siinä oli korvavaiku! Ja siinä on munakoison! Ja siinä on... myrkyllinen! Joo! Hyvin loitsittu, Harry! Mennään nyt etsimään isää! Vittu, tässä ei pysty ampuun noin päin. Ja kiitti, kun muuten Ron suljet ton vitu oven tossa meidän edes. Hei, katso! Kini on puu palleroiden kanssa! Sinähän voisit vaikka mennä juttelemaan hänelle!
Hän on nyt jostain syystä vähän ujo. Minä menen katsomaan, mitä isä puuhaa. Mitä vittua? Hän on jostain syystä vähän ujo! Musta tuntuu, että hän haluaa päästä sänkyyn sinun kanssasi. Harri! Voi vittu. Tässä mun ei tarvitse vittu tehdä mitään. Tää ohjaa itsestä. Hei Harri. Hauska tavata. Minä olen Ginny. Ginny? Minä vahdin meidän puffpalleroa, koska muuten Fred ja George käyttävät sitä ryhminä huispatessaan. Kun ohjaat puffpalleron pensaisiin, se syö ne ja paljastaa joka maun rakeita, joita voit kerätä. Rakeilla voit ostaa Frediltä ja Georgeilta kuuluisia noitia ja velhoja kortteja tylypahkassa. Jos ohjaat puffpalleron pensaiden luokse, se syö ne suihinsa ja voit löytää kuuluisia noitia ja velhoja kortin. Mitä? Aina kun saat velhokortin, se laitetaan foliomagiisi. Kun painat Select-näppäintä, näet foliomagin ja kaikki keräämäsi velhokortit. Kuuluisia noitia ja velhoja kortteja on kahdenlaisia. On hopeakortteja ja sitten 4 kultaista perustajakorttia. Mitä? Herra Jumma, siis missä vaiheessa Harri kysyy jotain tuollaista? Moi! Moi! Onko se mun pikkukaveri? No niin, menepä sitten. No niin. Aja. Tämmöset semi-jäätävää. Mä oon käyttänyt semi-jäätävää liikaa nyt. Mitä vittua? Siinä on Yuka Maun Rae. Tuo tois on Mariannen makune. Siis ei... Herran jumala, nyt tule takaisin. Aina jotain tämmösiä ohjautuvia tässä pelissä. Okei. Tänne! Tule tänne! Tule tänne! Siinä on taas munakoismakune. Se on jotenkin epäilyttä, että syö näitä ihme pensaita sitten paskoo ulos tollasii rakeita. Mitä sit lapset syö ja vaihtaa keskenään. Hyvä Harri! Tässä on kuuluisia noitia ja velhoja kortti. Felix Summerbee. Mene nyt katsomaan Ronnie ja Harri. Hän taisi mennä tapaamaan isää. Tätä tietä. Mitä hitto se pakenee mua? Ei. Ei. Herra. Mitä? Hei Harri. Minä olen Arthur Weasley. Arthur Weasley. Minä autan minua kitkemään mennikäiset puutarhasta. Puutarhan portin toisella puolella, mutta tarvitset kitkemishansat saadaksesi otteen mennikäisistä. Tyyppi, mikä kiire sulla? Ikävä kyllä olen hukannut ne jonnekin tämän rojun alle. Mitä? Kuinka kiire sulla? Siis herra jumala. Siirrä rojua Sipirdium lentiusaloitsun avulla. Nosta romuja pitämällä ristinäppäintä pohjassa. Liikuta romua suuntanäppäimillä ja rikonne pudottamalla kivien päälle. Voit pudottaa romut painamalla kolmionäppäintä. Okei. Okay. Voisitko heittää loitsun rojuihin ja pudottaa ne kivien päälle? Ehkä hanskat löytyisivät sillä tavalla. Olen varma, että jätin ne tänne jonnekin. Siis tässä on pitänyt näin nopeasti tää taika. Okei. Okay. Ihan samalla tavalla kuin viime vuonna loitsutunnilla. Kitkemishanskat täytyy löytää. Ilman niitä menninkäisiä ei voi kitkeä. Ai ei voi! Nosta laatikot ja tiputa ne kivien päälle. Laatikot ja kivet, Harri! Sipirdium lentiusa. Voi vittu. Ouja, ouja. Sinne meni! Sillä tavalla, Harri. Jatka vain. Minulla on kiire. Silti seison täällä. Sipirdium lentiusa. Herra jumala! Ante, mä oon... Sillä tavalla, Harri. Jatka vain. Kiitos, sä kun sanoit ton äsken, mut... Mä en pysty lennättä sitä ton ukon päälle. Nyt vituttaa. Noni. Hyvä Harri, siinä ne ovat. Löysit menninkäisten kitkemishanskat. Menninkäisten kitkemishanskat? Joo. Aja, nyt ne on yhtäkkiä mulla. Okei, no tää on... Harry Potter, että tässä on taikaa. Kiitos, kun Harri. Opit samalla myös lumoamaan esineitä. Siitä varmasti hyötyä myöhemmin. Mitä nopeammin kitkemme puutarhaan, sitä aikaisemmin pääsemme nukkumaan. Ja minä olen ainakin ihan poikki. Niin ja päivä on vasta aluillaan, koska...
Mä näin, koska tossa oli cutscenein aikana. Katsoin, että täällä oli jotain. Mutta se olikin näköjään aina harhaluulo. Koska mä näin, että täällä olisi ollut joka maun rai, mutta. Tää on taas yksi niistä peleistä, jos ei pysty hyppimään. Se on aika ikävää. Ja uudestaan tallennus. Ai niin, mulla on Pepsi Maxi. Kun tässä nää latausajat on näin jäätävä, niin siinä, se on hyvä aika ottaa Pepsi Maxi. Nyt on aika käyttää kitkemishanskoja. Äiti haluaa meidän heittämään nämä menninkäiset aidan yli tuolle pellolle, joka on täynnä isän taikarujua. Menninkäiseen heittämiseen tarvitaan vauhtia. Ota vauhtia naputtamalla 4 näppäintä mahdollisimman nopeasti. Kun pääset aidan luokse, alat pyöriä paikallasi. Paina 3 näppäintä, kun haluat heittää menninkäisen. Saat pisteitä heiton pituudesta ja kohteisiin osumisesta. Mitä Mistä nyt tän sain? Häh? Okei. Mä oon omasta mielestä tämmönen semihyvä näpyttäjä, joten heitä painamalla 3 näppäintä! Noni, katota. Sinne meni! Joo. Mä muistan siinä PlayStation 2 versiossa, kun siinä oli aika sama juttu, mutta siinä pystyi. Hei. Mitä hit? Ai, okei. Tava kun siinä PlayStation 2 versiossa pystyi ihan niinku. Niinkun piti ite napata noi. Ja sit piti vielä jotain randomia. No mitä vittu mä painoin? Heitä painamalla. No nyt lennä minun niin. Oh yeah. Oliko se aika säälittävää, jos niinku joku ennätys, jos ajattelit, joo, mä oon saanut 400 pistet. Fidel heitto oli, joten. Juu. Oh. Se on muista, kun Ron ei oikein tykännyt siitä, kun mä siinä PlayStation 2 versiossa heitin tota ne saatana menninkäiset aina ulos. Osuuks se? Oh yeah! Noni. Mutta vähäks mä oon hyvä? Musta pitäisi tulla ihan menninkäiset tämmönen heitto tyyppi. Olympialaisissa. En mä tiedä mitä vittu mä edes selitä. Mä oon kiroillut aika liikaa. 310 pistettä, Harri! Kuka tää niinku mittaamas ne? Sitten katsokaa, kun toi Harri on niinku aluks meni saatti vähän pois tossa keskustasta, ja sit se niinku yhtäkkiä. Noni, sinne menee! 66. Mä en tiedä teistä, mun mielestä on vähän. Mä saatan tehdä tää video uudestaan sit. Noni. Olympialais Harry! Osuuks se? Voi hemmetti. Eiks ne menninkäiset tuu takasi? No sen vaan niinku täytyy. Voi vittu. Loistavaa, Harry! Se oli tähän mennessä paras tuloksesi! Se oli hauskaa! Haluatko kokeilla uudestaan? Mitä? Siis mä luulin, että niinku, kun siinä oli vielä semmonen menninkäinen ja yksi, niin mä luulin, että oli vielä yksi jäljellä. Ei se näin toi. Mut haluatko kokeilla uudestaan? No vittu en. Mä haluan päästä juonessa eteenpäin. Ja tallennetaan. Noni, se on hyvä, että. Sitten ihmetellään, kun muistikortti on täynnä tai Harry Potter-juttui. Heipä hei, kiinnostaisiko velhojen kaksitaistelu? Velhojen kaksitaistelu? Niin, taistelemme kuolemaan asti. Ollut velhojen kaksintaistelussa. Silloin on paljon opittavaa, Harry. Onko se ihan turvallista? Totta kai se on turvallista. Tai ainakin yleensä. Vain toinen kuolee! Kaksintaistelu on todella helppoa. Siinä on tarkoitus osua vastustajan kumoitusloitsulla. Aina kun osut vastustajasi, pääset lähemmäs voittoa. Muista, että voit tehdä täysitehoisen kumoitusloitsun pitämällä ristinäppäintä pohjassa ja vapauttamalla sen sitten. Älä pelkää, Harry. Fred päästää sinut tällä kertaa helpolla.
Valmiina! Taistelu alkakoon! Nyt pitää vaan... Valmiina! Taistelkoon! Voi vittu! Herra jumala! Tää on vaikeeta! Potterilta! Weasley on nyt tehtävä parhaansa päästäkseen ottelun mukaan! Mitä hittoa? Mis vaiheessa mun healthi meni noin vähille? Mitä vittu? Glitchas! Mä oon huijattu! Ja mun regeneroituu nää ihme... Oi, se oli kaunista! Ei! Ensimmäinen erä meni Fredille, Harry! Oh. Harry Potter, poika joka eli. Valmiina! Tosiaankin. Taistelkaa! Tää oli kyllä aika noloa. No niin, nyt on... Joo! Tosiaankin pääsee tuttuun vauhtiin, sä ei osunut kertaakaan vielä. No, yhden kerran. Mut silti niinku... Ai! Hyvä Harri, sinä pystyt siihen! Harri! Sinä otit vastaan hyvin Fredin taian! Voi perke! Tää on oikeesti hankalaa. Mä toivon, miten tää on niin hankalaa? Toisaalta siinä PlayStation 2 versios tää on sellaista, tää on niinku... Tosta ihme rantalenttistä. Katsos tuota! Tästä ottelusta tulee oikea klassikko! Miten niin muka klassikko? Harry Potter häviää! Hyvin toimittu! Nuori Potter taistelee sitkeästi ja ottaa toisen erään haltuunsa tasoittain tilanteen! Jee! Teettekö sitä mua ei kiitosta? Valmiina! Mitäs mä vaan teen tää sen niinku aggressiiviseen? Mä vaan menen niinku tänne... Ihan tähän eteen. Sä te... Mä tahti... Ai perä... Au! Au! Ah! Ai! Okei, okay, milloin mä saan jonkun granaatin tai jonkun? Se on siellä kiva heittää sinne. Mut siis PlayStation 2 versiossa tässä oli niinku idean se, että molemmat käytti jotain taikaa, joka niinku ampui semmosen ison pallon. Ja sit... Karkota seet! Ai niin, tää on tää! Mut vittu, Harry Potter osaa kaikki nää taijat tässä jo heti. Hyvä Harry! Yritetään nyt uudestaan, ja tällä kertaa erikoisluotsujen kanssa. No jei! Hyvä ajatus, Fred! Näetkö tuon television ja miten se välkkyy? Se tarkoittaa, että siinä on erikoisloitsu. Saadaksesi sen, sinun on pakotettava minut osumaan televisioon omalla loitsullani. Silloin siitä lähtee pallo, jonka voit juosta poimimaan. Erikoisloitsuja on kaikessa, mikä kipinöi, joten muista olla tarkkana. Mitä? Ai niin, melkein unohdin. Erikoisloitsut voi heittää painamalla ympyränäppäintä. Se on syytä muistaa. Kokeillaanpa nyt. Mitä? Häh? Valmiina! Taistelkoon! Sun täytyy vaan niinku... Mitä vittu? Häh? Mitä vittu? Herran jumala! Tää on niinku Miss Fortune ulti tossa äsken. Hyvä Haari, sinä pystyt siihen! Mitä hemmetti? Hyvin perattu! No tosi hyvin joo. Valmiina! Ei tässä ole mitään järkeä. Kuka ajatteli, että tää on hyvä idea? Tai että joo, et tässä ei ole mitään, mutta pitää vaan... Oh niin, mikäs toi oli? Aloittelijaksi hän pärjää todella hyvin. Hän on kuollut vain kerran, ihmiset. Vain kerran! Harvinaista. Ei! Sinne meni mun ulti. Anteeksi nyt tää loli-sanasta. Nyt kaikki sitten... Mitä pelaaks Silent Lolia? Noniin. Unsub. Hyvä Harri, sinä pystyt siihen! Harri! Sinä olet sankarini, Harri! Oi ei, vittu. Ei! Fiu! Sä meinas tehdä ton erikois... Karkota seet! Häh? Miksi ihmeessä karkotaa se? Eikö sen pitäis kimmot... Karkotaa se mun mielestä kimmot... Mitä? Gei! Wow, katsos tuota! Olet luontainen lahjakkuus, Harry!
taistella uudestaan. No en. Karkotaan se, että mä en tiedä kauheasti tästä Harry Potter loresta niinku mitään, mut mun mielestä se on niinku niin, että karkotaan se, että niinku se kimmottaa toisten taijat helvettiin. Vaikin mä oon käsittänyt. Harry, meidän on löydettävä Ginny. Hän on harrailut jonnekin, emmekä voi lähteä ilman häntä viistokujalle ostamaan koulutarvikkeita. Hajannutan ja mennään etsimään häntä. Mitä? Siis, sä oot kadottanut se viimeisen Ginny-pullo. Jos niitä tulee vastaan, voit puolustaa itseäsi käytämällä komoitusloitsua tai siipirniumlentiusaa. Jos kunto käy vähin, suklaasammakoista saa lisää energiaa. No niin, hajannutan sitten. Minä menen tänne. Nähdään kohta, Harry, ja onnea matkaan. Joo. Niin se on hyvä hajantua 20-vuotiaista pikkulasta. Onnekin. Ja muistakaa lapset, mitä Harry Potter-pelit opettaa teille, että aina kun sattuu ja tulee paha olo ja sä ajattelin, niin suklaa auttaa. Mitä hittoa? Oikeesti? Oliks toi ruohonleikkuri? Mitä hittoa? Tää on väkivaltainen peli. Sit kun Harry osuu tohon, niin... Sit kun Harry osuu tohon, niin sit tulee kai lihamössöä ja sä ei! Lintu! Kai tonne iloinen musiikki sillä aikaa, kun jotkut perhän ruohonleikkurit tappaa Harryn. Suklaasammakko. Onks tää toinenkin ruohonleikkuri jossain? Mitä hitto mehiläis? Tää on ihan kuin jostain Banjo and Kazooista. Aha, suklaasammakko. Ja tämmönen... Mä en varmaan voi mennä tässä. Moinpa, mitä hitto? Miks toi on tossa, jos toi ei tee mitään? Tekeekö tää mitään? Jos mä niinku seison tässä tai jotain, niin... Toi varmaan vaan joku maamerkki, ettei lapset niinku eksy täällä. Ja tää on jo mikä neljäs suklaasammakko, joka mä oon saanut tässä matkan varrella, joten... Joten... Oi, nyt tulee tää tappelu! Aja, okei, okay, R1. Tos niinku PlayStation 2 versus me oltais jo tuolla. Au! Noni, voiks mä nyt... Koska Harry Potter on tunnetusti... Miten ihmeessä toi on päässyt tonne? Miten ruohonleikkuri on päässyt? Siitä on toinenkin. Mä en melkein erottanut ollenkaan. Noi. Katsoin ympärillesi... Aa! Oi! Nyt tässä tulee tämmönen niinku... Harry Potter FPS. Niinku... Noni. Mitä hitto viides suklaasammakko? Koska tää peli onkin niin vaikea. Koska tähän asti on tullut vissä... Mitä? Kuinka kohtaa, jos voi niinku oikeesti kuolla? Ja miksi tää kamerakulma kääntyy noin? Sipirdium lenti usa. Ja et mä tykkään tästä, että niinku, et tässä ei tarvitse niinku ajatella tai mitään. Niinku, et niinku, ei tarvitse niinku taktikoida mitenkään, kun tää... Kertoo jo niinku sulle valmiiksi, mitä taikaa pitää käyttää. Koska lapset ovat nykyään niin vitun tyhmiä. Ei, meidän on pakko. Mitä kuudes? Noni. Harry, hyppää! Joo, pieneksi pojaksi hän lensi aika kauas ja... Tuolotti niinku... Otti semi vähän lämää. Mä en tiedä, mä en oo keksinyt tästä pojasta... Mitä hittoa? Onks toi niinku 10. tyyliä? 7. 8. Mitä avaa tai sulje ovi? Miks se pitää sulkee? Onks tässä pelis mukaan joku sellainen kohta, jos pitää sulkee ovi perässään?
keltainen tähti, mitäköhän taikaa mun pitäis käyttää? Ei mun tarvitse ajatella, kun jumalauta mä kainan vaan tota X-ääni. Tai jotain automaattisesti, koska lapset ovat tyhmiä. Pelaajat ovat ylipäätänsä tyhmiä. Ja mä en yhtään kyseenalaista tota, mitä hittoa? Namu se tähti on karamelliä. Hei, en epäile yhtään tällä tällä keskellä metsää alkoi yhtäkkiä sata karamelleja, karkkia. En epäile yhtään, poimin ne kaikki. Ai katso, tuolla on joku karvainen iso setä, se on varmasti Hagrid. Mennäpäs hänen luokseen. Hagrid. Vai tuolla koira jossain? Ja taas noit suklaas... Mikä ihme toi ääni on? Ja miten noi äänet kuulostaa jotenkin jostain... Mitä tu... Oh, herra. Eikö sä saanut jo tarpeeksi turpaas viime kerralla? Huvittavin tässä on tää! Et... Noi normitaijat ja ladatut taijat tekee saman verran lämää. Mitä hittoo? Mikä niissä on sit ideana? Sipirdim lenti usa. Tää on fiksuin peli ikinä. Taistellaan pesukoneita vastaan, koska Harry Potter haluamme, että ihmiset siivoaisivat enemmän. Voi helvetti. Tästä tulee muuten vähän mieleen noi, kun tuo kuuluu toi meidän quack quack ääni, niin tulee mieleen vaan toi Spyro. Kun siinä on se ihme... Se... Sudenkorento vai mikä ihme tulikärpäinen, niin se on... Firefly. Eiku Dragonfly, se on sudenkorento, joo. Kumminkin, niin... Sitten tulee mieleen se, kun se ääntelee, se otti. Mielestäni on täsmälleen samaa, mutta mä en yhtään ihmettä, koska saattaa olla samalta tekijöltä, koska nämä on hyvin samankaltaiset pelit, koska vertaa Spyro, niin... Voi herra jumala. Miksi tuohon tarvittiin toi lukko? Miksi mun sauva savua tollatti? Mitä jos mä teikin tällätti, että mä veen tän pelin niin, läpi niin, että mä... Tai no, siis... Tässä otti niinku tämän kentän vaikka läpi tästä, niin mä en tapaa yhtään otusta. Tätä niinku snakeinä menentä. Snake Potter. Sitten on Colonel... Mitä teet? Tyn. Sit onkin toi... Kattoko... Noni! Kois teltti. No niin, kattokaa nyt. Oh yeah. Sitten tässä on Colonel Ron Campbell. No, kattokaa, se ei huomannut mua. Noi, oh yeah. Oh, noi. Dyn, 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 dyn. Dyn, dyn, dyn. Aha, okei. Okay. Sipirdium lentiusa. Sipirdium lentiusa. Pystyis mä tappaa itteni? Laittamaan tää kiven mun päälle. Voi pääskeä. Sipirdium lentiusa. Se on hyvä, että tässä ei oo mitään cooldownia, et pysty ihan heti taikoon. Jälkeen. Käyttää näitä. Hieno isgui. Ai okei, noi tekee elämää. Selvä. Virheistä oppii lapset. Jaha. Koht kumminkin joku Voldemort ilmestyy jostain ja... Mitä vittu? Se oli... Se oli niinku aika... Niinku itsestäänselvästi niinku poikki siitä keskellä. Muistakaa lapset, tai... Ai! Ei tullu verisörseliä. Mäkään uskotte, mitä täällä on. No voi...
Mitä se siellä tekee? Spämmitään vaan taikoin, niin se ei saa mitään... Niinku näitä ihmeen juttuja aikaiseksi, joten... Se onkin hieno muuten toi kuolemisanimaatio. Ja miksi tuolla on koira? Ai rampe dislikeaa tän videon, koska... Joo! Noni. Siipirdium lentiusa. Tää selostus on tästä aika tyhmää, että voiköhän väsyttää tässä. Mikä? Mitä? Mikä toi ääni oli? Onks tää aika... Nyt mua aika pelottaa. Karkkeja! Ai, nyt sattu. Eikä ton koko bossitappelun idea oli se, että mä saan karkkia. Siinä on ruohonleikkuri. Muuten, kui mont ruohonleikkuri noil Weasleil sit oikein on? Pystyykö tästä tipahtaa alas? Ei. Noni. Et pysty tipahtaa tonne veteen. Pystykö? Ei. Aika tylsää. Sä pystyt tappaa itteäsi tässä pelissä. Siipirdium lentiusa. Tunnetteko intohimon hänen äänessään, kun hän taikoo näitä taikojaan? Mun täytyy sanoa, että niinku, tää on aika vaikea puzzle-peli, että Leitonit, siis ne ei oo niinku mitään verrattuna tähän. Joo. Älä nyt siin... Ui, siellä on... Tommonen... Ja sit vaan niinku... Spämmitään vaan taikoja tässä, niin... Sitten, oho... Mitäköhän mun pitäis tehdä? Oho, jaha. Jaha. No mitäköhän mun itseasiassa pitäis tehdä tässä? Ai niin, kun Harri on HC, niin se ei mitään tollaista niinku, kun sä ajat, kun vois niinku pistää noin ihan vierekkäin, mutta Harri on saati, nääh, mä oon niin HC, kun mä oon tappanut Voldemortinkin kerran, niin mä pystyn hyppäämään ihan hyvin tästä niinku, kattokaa nyt ihan helposti tosta niinku, hyppää tollaset 10 metriä, ihan helposti. Harri on HC. Hengist? Ai niin, katsotaas muuten noita kortteja. Felix Summerby, ilahduttamisloitsujen kehittäjä. Mikä? Hengist, Tylyahon kylän perustaja. Felix Summerby, ilahduttamisloitsujen kehittäjä. Okei, toi kuulostaa hyvin häröltä. Todistus, mitä? Aa, okei. Felix Summerby, Hengist, Tylyahon kylän perusta. No, okei, toivottavasti tylsästi, kun tossa PlayStation 2 versiossa pystyit niinku niin painaa, aina kun tuli tällainen, niin sä pystyt painaa niinku X:n, niin sit siinä aina kerrottiin joku hauska tarina noista. Semmonen, niin. Sinne hyppäsi taas 20 metriä. Miks se Harry Potter pitäisi osallistua jokin olympialaisessa? Sä ajattelin, noni! Mennäänpäs tästä nyt. Olen allerginen! No ei toiset pitäisi heittää vitsiä. Kun mä en ite ole allerginen millekään, niin... On viesti niille, jotka yrittää tappaa mut joskus jollakin, niin... Ihan turha millä... Ai hei Harry, olipa hyvä, että löysit minut. Menin etsimään puffalleroa, koska se söi minun muistipalloni, enkä löytänyt enää takaisin. Muistipallo kertoo, jos olet unohtanut tehdä jotakin. Sinä voit saada sen, Harry. Minulla ei ole nyt taikasauvaa mukana, mutta kate sinä kumoitusloitsua siihen puffalleroon. Mitä? Se sylkäisee muistipallon ulos. Häh? Mitä? Sati, tämä muistipallero on mulle elintärkeä. Harry, jos sä saat sen takaisin, sä saat sen. Joo. Ja puffallero. Mutta puu! Tyt.
Mitä? Siinähän sinä oletkin! Hyvä juttu, Harri! Toivottavasti... Mitä te olette tehneet kohdista täällä? Pääseekö minä mukaan? Äiti ja isä odottavat... Blah! ...meidät viistokujalle! Menemme viistokujalle, Harri! Sillä olehan Ron Weasley, eiku Weasley! Vittu! Harri! Miks? Mihin mun elämä on mennyt? Koska et ole aikaisemmin matkustanut hormipulverilla, sinun on syytä tietää pari juttua. Kun olet Lesiassa, sano minne olet menossa. Ja pidä kyynärpäät kylkiä vasten! Ja katso, että jäät pois oikealla tulisijalla. Mitä? Onko tämä varmasti turvallista? Totta kai! Viistokujalle! No täytyy sanoa, että se oli... Oi, mitä vittu? Mitä vittu? Tässä on tällainen. Mikä tää on? Tää on ihan... Wow! Eeppinen kosminen kokemus, kun Harry Potter polttaa perseensä tässä liukkuessaan. Voi, mulla on melkein 100 näitä, Sata! Ei! Täytyy sanoa, että kyllä tää on vakuuttavampaa toi kun Akapi on. Liivu nopea. Mä en halu liukua nopeammin. Tää on tarpeeksi vaikea ohjata tällaisenään. Herra Jumala. Eeppinen seikkailu. Persmäki! Jos muistaisin sanat, niin vois tehdä... Mitä hittoa tulipalloi? Miksi? Onks tää turvallista? Joo, onhan se! No eikä ole! Tuonko te pojan savupiippu, perkele? Se on hyvä, niin spämmin tota samaa huutoa. Se oli varmaan ainoa hyvä otos, sä tein sinä ajattelin. Noni, spämmätäänpäs sitä. Nyt täjämppäs. Eiku, oho! Joo. Harrilla ei ollut aavistustakaan siitä, missä hän oli. Ei viistokujalla ainakaan. Siitä Harri oli varma. Liikkeen seinillä riippui karmeakasvoisia naamareita, jotka toljottivat pahaenteisesti. Okei, se on joutunut sinne... ...ruosteisia, teräkärkisiä laiteita. Sinne Turun keskusta yhteen pornoliikkeeseen. Mitä nopeammin pääsen pois täällä, sen parempi. Aivan. Äkkiä Harri kuuli ääntä liikkeen ovelta. Ikkunan toiselle puolelle ilmestyi kaksi hämärää hahmoa. Harri katsoi hädissään ympärilleen, äkkäsi ison mustan kaapin ja nopeasti syöksyi sen sisään. Hän veti ovet kiinni perässään, mutta jätti pienen mikä ei me amnesia tämä on? Siinä samassa kello helähti. Amnesia. Ja Draco Malfoy astui liikkeeseen. Drakon perässä tuli mies, joka ei voinut olla kukaan muu kuin hänen isänsä, Lucius Malfoy. Haluan puolelleni isoimman sauvan, jos tiedätte Draco. Mitä tarkoitan. Lucius Malfoy koetti myydä eräitä pimeän taikuuden esineitä, joista ei halunnut taikaministeriön tietävän. Harry löysi tiensä viistokujalle ja meni säilään ja imupaperiin ostamaan kirjoja uutta lukuvuotta varten. Hymyilepä leveästi, Harri. Yhdessä me valloitamme etusivun. Viimein Harri löysi ystävänsä, Ron ja Ginny Weasleyn. Ikävä kyllä, myös Lucius ja Draco Malfoy olivat paikalla. Voi kuuluisa Harry Potteria! Ei voi edes kirjakaupassa käydä ilman, että päätyy etusivulle. Voi Ginny, vittu! Joka oli hieman ihastunut Harriin, nousi puolustamaan häntä. Anna hänen olla. Eihän sitä itse halunnut. Lucius Malfoy huomasi, että Ginnyn ostamat käytetyt kirjat olivat huonossa kunnossa. Ja siitäkös hän innostui.
Eikö isäsi pysty hankkimaan sinulle tämän parempia kirjoja? Lucy minulla on sentään niin parempi ääninäyttely. Muodonmuutoksen aloittelijoille vilkaisi sitä ja sysäsi sen sitten takaisin. Kukaan ei osannut arvata, kuinka paljon tuo Lucius Malfoyn ele vaikuttaisi heidän elämänsä. Niinpä he lähtivät kaupasta yhtä tiedämättöminä kuin sinne tulivatkin. He löysivät auton Charing Crossilta, loikkivat sen näkymättömäksi ja nousivat ilmaan Lontoon ylle. Kaukana alhaalla he näkivät tylypahkan pikajunan. Jonkin aikaa he seurasivat junaa. Kiitos, Sly. Herra Jumala, mä pelannut tätä kohta tunnin. Onneksi D-asemalla on sen verran tilaa, että mä pystyisin rekordaan 4 päivää putkeen. Elikkä... Taisin mä hukata junan näkyvistä! Mennään katsomaan tuota tunnelia! Mit? Häh? Me löydettiin junaron! Mitä?! Kadotimme junan näkyvistä! Oho, siinä se olikin! Mutta isä tappaa minut! Mitä? Tuleeko tässä nyt joku rallipeli? Ja muista varoa esteitä! No en varmasti. Häh? Ui! Mennään... Naarmutetaan täältä oikein kunnolla, että... Roni isä nyt tykkää tästä... Ui, mikä tää on? Ei... hyödyllinen vinkkityypit. Menkää pois näiltä raiteilta. Te voitte... Tai menkää korkeammalle. Et siis... Ette te... Mitäs? Ui mitä vit... Tuo on niinku pois saltakakarat! Helvetti. Ja tosta ois päässyt kans. Voi ei! Voi ei! Big Riggs! Big Riggs! Paitsi toi on juna eikä rekka. Mut silti se on tarpeeksi lähellä. Mitä onks tuo teidän teet? Cinnamon! Harry Potter, poika kaili. Kuolen nyt! Lasketaanko peliä? Nää. Joo, eikä tää peli sessi ollut.